Nyt kesäloma alkaa, osu matkaa starttaa. 6,500 kilsaa ympäri Eurooppaa. Tuurilla, mä oon tuurilla, Otson ja Mikon kanssa matkalla. Tuurilla, mä oon tuurilla, tervetuloa meidän mukaan. Nyt on luvassa Tuurilasaaren viimeinen etappi. Ajetaan Osun selässä about 1500 kilometriä pohjoiseen kohti kuuluisaa Suomen siirtomaata, jota myös Viroksi kutsutaan. Tarkemmin Saarenmaalle ollaan menossa, eli kaikkien mummojen tunnetulle paratiisisaarelle. Tavoite olisi mennä Mikon huvilalle, ottaa iisisti ja nauttia näistä viimeisistä kesälomapäivistä. Rupeeko valkoinen iho muuttuu jo ruskeaksi? Ei oikein. Viimeinen epätoivoinen loman pyrähdys, pakko saada brunaa päälle. Saarimaan biitsi on auennut meille. Ihan hauska, lepposa. Naisia aika vähän. Joo, niitä on aika vähän. Se on tosiaan hyvä meille. Nimittäin tässä vaiheessa, kun homma rupeaa olla melkein paketissa, niin kaikki naiset näyttää tosiaan hyvältä. Jopa nämä mummat täällä Saarimaalla. Tosi iso saari. Oh, todella iso. Autolla hyvä liikkua. Täällä muuta ei oikein varmaan mitään, miten onnistuskaan nää homma. Ihan jees. Ehkä mä otan vielä pienet spurtit tossa ja sit voidaan lähteä jatkaa matkaa. Adrian! Saarenmaan pinta-alaltaan Itämeren toiseksi suurin saari heti Gotlannin jälkeen. Asukkaita on noin 40 000, joista suuri osa asuu saaren ainoassa kaupungissa, Kuressaaressa. Tuolla Kuressaaressa 30 000 ihmistä vapaa. Aika iso paikka. Se on jotenkin käsittänyt, että jos tätä koko ennen kuin lähti ajelemaan autolla ympäriinsä. Tosi kiva paikka. Tosi kiva oli tulla viimeisellä tallennalla. Ottaa brunat päälle. Pitti ne ottaa paitaa, jos jätkä tietenkin halusi pullistella ne. No jäi Alpeelta väliin. Nyt se aika vahva rohkeen. Mitkä sun suhteet on tähän ranskalaiskulttuuriin? Eikä paljon muita suhteita ole kuin tää pastis ja champagne. Hienoa. Meillä on vähän storeja kerrottavana, mutta niin pitäisikö tää auto purkaa heti sen edessä? Täällä on niinku tiukkaa alivoimaa aina miehellä. Täällä on 1-4 niinku peliä koko ajan tähän asukaslukuun suhteutettuna. 4 naista on yhdelle miehelle. Joo, jos semmoset hommat kiinnostaa, niin tää kaunis maisema tässä ympärillä avautuu aivan eri lailla. Sulla ylläri. Ylläri-biisi. Ylläri-biisi.
Kloosataan toi Saarenmaa nyt ennen koko pakettia. TMTP-reitti. Joo. Nanna 9. Erittäin mahtava paikka. Ihmisten kannattaisi tulla käymään, että ei se ole semmoinen mummo ja tyyssiä, mitä kaikki luulee, vaikka se sitä onkin. Mutta... Niin. Mun IMDB-reitti 9. Sama. Joo. Aika paljon ollaan kompattu toisiaan. No ei olla, ei olla. Ei se mitään. Ei. Samat fiilikset, sama henki. Kyllä, sen takia me täällä ollaan. Niin. Se oli loma. Nyt tää rupeaa tätä lomaa sitten paketissa. Mm. Viimeiseen asti. Viimeiseen asti. Sitä, joo. Kyllä. Morjens, Niilo Messi. Hyvinhän tää meni. Kommelluksia sattuu urpa ja turpa maailmalla. Tuurilla. Mutta ei Mikko, kiitti tosi paljon. Joo, kiitos, oli ihan mahtava. Mahtava reissu. Vielä tässä muutama hetki tässä bootilla ja sitten päästään Helsinkiin. Niin mikäs sen siisti? Omaan sänkyyn, ai että. Ai, haluat vielä käydä? No niin. Ha ha ha.